Joo, noin se vaan tuli uuni lämmitetty. Lämmätetty. Vetästämäs nuo perkele, kun on tuo vähän huono. Vetästämäs tuhkat tuonne alas. Joskus jätän aina seuraavan kertaan ja vetää sen sitten. Joskus sitten vetää sen tällä lailla. Ja ite pistän pellit sen kiinni, kun oikeesti on. On. Liekki häviinä ja hiilos on häipässy. Se pelli kun pistät kiinni, niin siinähän se sitten hiilos hiippuu ja tuhka tummuu. Ja siitä hetki, niin sitten pannaan vasta pellit kiinni. Joo, siellä on edellisen Vilmin editointi mänössä. Paska Sotkutti oli mulla työnimenä. Sotkutti kuvatui jostain syystä monta kertaa kesken tämä projekti. En tiedä mikäli ollut. Ja aina joutui aloittamaan alusta. No nythän taitaa mennä. On jo renderöitymässä ja vielä hetken kestää. Kahvinkeiti ruplattaa tuossa, niin hörppäinpähän vielä kahvit. Iltakahvet vielä. Hyvin on höpöukko Jessen tekemässä kupissa pysynyt tuo sublimaatiolla, kun se tehtiin tuo kuvatus tuohon kuppiin. Loistavasti on toiminut. Eräs tubettajakollega sanoi tuossa, olisiko edellisiä videoita, että tuo on kyllä tosi nasevasti sanottu, niin kuin elämän viisaus oikeastaan ja tottuus. Ikkunanpesu on perseestä. Niin se on. Näkin mukaan ikkunat pesi hyvästi, niin on ne hirveän näköiset, kun valo paistaa. Nyt ei onnes paista vaan. Eilen niin kahtelin, kun aurinko mollotti, niin oli kauhean näköistä. Kommentoipa alle, onko ikkunanpesu sinun mielestä persisti? Minun mielestä on. Laiska oli ja eiköhän silloin aakkoon noita ikkunoita, niin siltähän se uskottelee nyt itselle niitä, siitä se johtuu, mutta. Ehkä ensi kerralla. Ikkunanpesu on perseestä, sovittaa näin. Myötkö nää pihalle? No menee. Vähän ulos. Joo, pitäpäs nostaa tuo BR600 tuonne konttiin. Saa huomenna. Oho. Tässä tiellä on tapahtunut. Tuo on tippunut tuolta. Mennyt säpäällä. Voi perkele. Näin tuo separaattori kyytiin. Suopi huomenna. Mistäs tätä aakastettiin? Tuo. Saa huomenna töissä pärrytellä. Niin se on tosiaan nyt pyhä ilta tässä männeellä. Mitenkäs tämä perkele mahtui? Tuolla ei ole paljon virkkaa olla ennen. Sisätilan puhalle, niin voitais ottaa jo tuonne sisuuksi ja tuo roekkakki. Tää tiedä. Soppiiko se? Ei se saatana. Ei. Kuinkas minä on tämä? Tulee.
Eikö se sopi? Onko se toisinpäin? Joo, katkaisiko se vilmin kokonaan sitten? Niin, näkyy katkaisa. Mutta noin se mahtuu sinne. Kyitti. Joo, mikäs tila on tilanne? No ei juuri kontessio vettä oo, kun keli on sulamisvesi ihanen nuo. Keli on lussalla ja uunia on lämmittänyt, se tuo ei tarvi niin pöhistä. Joo, no täällä on pyörättiin nyt sykkelisonit paikalla ja lähetön piha ainakin tällä hetkellä. Joku taittelija raafitti ja seinään tekemässä. Joo, minäpä teidän saanan perkele vielä lämmätte tänään. Tosiaan ne eilen lämmitin saanan, vaan eihän sitä muita kylpijöitä oikein ollutkaan. Tää on yksi pojista taisi olla, mutta muuthan noista ei joutanakkaan saanan. Jospa nyt sitten lämmätetä saana, niin piässä muutti ihmiset kylpemään. Sähköhinta nollassahan se on aika lailla pyörinä tämän päivän. On ollut halappoa sähköä. Tuo minä pösöntäjä nyt ottoo sitten tuossa. No en vielä, kunhan nyt kaikki renkaanvaihteet on käynyt, niin sitten. Otto tästä romuttamasta vähän tuonne tallolle. Siellähän se sopii talven seisomaan. Renkaat vähän lusottaa. Mutta antaa lusottaa. Pannaan ilmaan niihin. Ajetaan tuppaan tämä joku päivä tästä. En tiedä, jos leikkois nuo helmanpelit rökäleet helvettiin siitä. Vähän niinku mukaan aloittelis ies. Jatkan sitten varmaan kun eläkkeelle jään sitten 200 vuoden piästä, mutta ei hötkyydä tämän kanssa. Akku taisi olla paikallaan, vaan muistaakseni ei oo kytketty. Ei oo valoja tiedä. Muutahan on ihan raikkaalla tuoksahtaa. Ei oo. Turvavyöt hommassa oikein. Moitti. Joo, perkele. Oishan sen pösöön mukavampi talvi tuota sisällä olla kuivassa, mitä pihalla pakkasessa. Mennään kattuna helmaa jo hiirettiin asuu. Pannaanpas virma kiinni nyt. Tältä viikon loppuun. No niin, siinäpä on sauna lämpäämässä. Päästään kylpemään ja sitä. Joo, pitääpä tosta vielä puita ottaa. Loppuvat perhanat kesken. Pikkusen lisää. Siitähän tuli pyhäpäivästä niinku 2 videon päivän näköihin. Ajattelin, että otetaan nyt aikataulu kiinni, niin ei kulukisi vuorokautta jäljessä. No nyt on kyllä toki sunnuntai ja nämä pätkät tullut sitten maanantaina, mutta jotakin semmoista sekoilua. On pyhähän on hyvä pitää vaikka 2 päivän. Ei kun 2 vilmin päivänä. Kun. Aamusta tärähti ja vielä illasta tärähti. Taittaa nyt kaikki irti, kun tätä materiaalia kerran näkyy tuota. Välillä tulee ihan tuelta. Kato, kuppakasaako se siinä? No niin on. Ai. Jaha, tiellähän se kuppakasa on. Joo, ei kun tuota töihin ja viikonloppuhan mä ihan näppärästi ja ei siinä mitään. Aikaan suorattiin paljonkin pihahommia ja rengashommia ja
Kaikki on niinku hyvällä mallilla. Joo, mutta tästä se viikko tuossa alkaa. Tuskin viikon aikana mitään ihmeellistä, mutta kateellaan tässä, mitä tapahtuu. Se pitäisi se paineilman letkukelaa hommata. Näkyis Motonetille semmoista edukasta olevan, niin taian semmoisen halavan räppänä ostaa. Niin kuin kaikki muukin on halappo räppänät. Joo. No nyt minä lähden töihin päin. Vettä vähän tihnuttaa. Pakkasta ei oo. 5 astetta lämmintä. Toivottavasti ei oo tiet jäässä. No onhan mulla huippunaista renkkalit. Ei siinä. No nyt töihin. Joo, tässä on kotiivuttuja. Ruokoa tuossa tekaasin makaryllistä ja kanakastiketta, kanakermakastiketta. Ja ite sitten vetäisin kyllä ne eilisiä hirvenlihapulleroita ja pottuja ja no vähän laittoon kermakanakastiketta myös sekkaan. Hyviä eväät. No nyt pitää lähteä viemään kontissa pyörii tuolla lehen keräräksi semmonen, paperin keräräksi paperia, lehtiä, mitä ne on. Pitääpä nyt viiä, kun muistu mieleen kerran, niin käydäänpäs nakkomassa helvettiin ne. Kostea on keli. Mä en siitä kävele, mutta en minä kehä aina kun niin painavia 2 kassia, että käet vennyy kilometrin mittaisessa ja ei voi kameraa pitää missään käissä sitten. Tämä on liimattu tähän kätteen, tämä kamera tähän. Joo, käydäänpäs nakkoomassa ne pois poikkeen. Joo, käydäänpäs viemässä tuohon. Ei oo pitkän matkan päässä, mutta on kuitenkin. Paperia ei kehti ruveta perkele polttamaan, se on niin pitkävetteistä polttoa. Pahvilaatikot näpäkämin sopsii katettua kyllä. Viiän ne tuonne pois postin tielle. Tuossahan se on ihan läheisyydessä. On nyt miellyttävät ajono nastarenkat. Ei vepuuta eikä hepuuta. Ei oo hepuutusta nyt. Tuntuu vähemmän polttoainetta mitä vei ne paskaperisen renkat. Pitääkö se tähän pysähtyä stopille vai mihinkä se pitää? Merkille kai se pitäisi pysähtyä. Vai tähän viivalle. Tuossa on tuo kotikeräyspaperi ja kiitos. Tulkkunainen nakkon. Olen iloinen. Joo, no sinnepä ne tuli nakattua. Tässä on keräysmetallia myös. Mikä liittyy yksi vielä? Lasia varmaan. Klasienkin täytyy olla slalom-malliset. Ukko Noa keikan jälkeen. Joo. Toki on noin lähellä tuossa, mutta harvoin tuonne tullut muistettua viien mitään. Muisti on huteera. Ennen ole heteero ja nyt on huteera. Joo. Eipä tässä muodon tässä ehkä tämä ihmeellisempö. Tässä tämmönen pikainen vilimi tähän viikon alkuun. Koitetaan keksiä jotta järkevämpää tuossa sitten viikon mittaan tai milloinka keksitään. Tänään mä ensin hakkeen paine ilman letkukelaa, mutta
Harvat 16 kertaa, että muistinko ne ääneen. Muisti on huteera. Ennen ollut huteera, niin nyt on vielä huteerampi. Ennen pelootti, nyt on pilotti. Ja mitä niitä on sanontoja. Joo. No, tuossa ollaan kotona. Monesti tänne ei ollut kotona. Kotiin on mukava tulla. Joo, Merisuhan pelasi oikein pyytteettömästi ja loistavasti. Ei siinä. Nyt lähden videon naputtelemaan kassaa. Osittain jo editoitu, niin tämä tullaan varmasti äkkiä. Ja äkkiä lentää eeteri. Eikä tässä muuta. Aika mukavaa viikon alkua ja alkuviikkoa ja muonantaita ja kaikkea mahdollista. Kosteita päiviä on luvassa ja vai ei taida pakkasia olla luvattu ollenkaan. Ja se ei kyllä tietysti haittaa yhtä. Ja nuo nastarenkaat, niin kyllähän sitä keväällä ajettaan kuukausitolkulla perhana sulilla teillä. Ja sitten moni inissöi näin syksyllä, että kylläpä laittoit aikaisin. Elää nyt herranjumala, ei vielä, eläpä vielä renkaat. Ei oo 4 päivään luvana lumisatteita eikä jäätä, niin elää nyt vielä. Sitten posotetaan keväällä ihan niinku ihan hurjan lailla menemään. Semmoista se on. Nyt on ajoissa nastarenkaat. Ei talvi yllätä minua ainakaan. Joo, eipä siinä. Palauttaa asiaan. Eiku hei.